Hei vaan kaikille, Mari Alkanen Tampereen kaupungilta. Tällä hetkellä museolehtori, mutta vielä pari kuukautta sitten niin olin tuolla kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluiden puolella suunnittelijana. Ja toi äskeinen sanapilvi olikin tosi hyvä johdanto tähän mun puheenvuoroon, koska oikeastaan kaikki ne asiat, mitä siellä oli arvostavasta kohtaamisesta, suklaaseen, tanssiin, Lenny Kravitziin, halaukseen ja niin edelleen, niin liittyy siihen, mistä mä puhun nyt tänään. Toi mun otsikko on itse asiassa vähän niin kuin hassu nyt, kun mä jälkeenpäin sitä ajattelin tai tehdessäni katoin, mutta mä jätin sen noin, että siinä sanotaan taide ja kulttuuri kyllä ja osana palveluja, mutta siinä ei oikein määritelty, että mitä palveluja osana. Toki asiayhteydestä me kaikki tiedetään, että ikäihmisten palveluista on kysymys, mutta toisaalta toi on ihan hyvä. Mä voin itteeni vähän esitellä tuon kautta, kun toi on niin laaja toi juttu, että miten mä oon päätynyt nyt tänne puhumaan hoitotyön seminaariin. Mulla itsellä ei ole minkäänlaista hoitajan taustaa, enkä ikäihmiset oli mulle ihan uusi kohderyhmä tuossa pari vuotta sitten, kun tulin tekemään ikäihmisten kulttuuripalveluiden suunnittelijan työtä. Mutta mä oon itse asiassa ollut tämän aiheen äärellä enemmän tai vähemmän tietoisesti melkein koko mun työuran. Eli ihan aluksi mun ensimmäinen koulutus on lastentarhan opettaja, niin siellä lastentarhan opettajana mä olin osana tuottamassa Turun kaupungin varhaiskasvatus- ja päivähoitopalveluja, joiden osana taide ja kulttuuri on. Ja se oli oikeastaan siellä aika lailla samoin tavoin osana sitä palvelua, se voi olla ikäihmisten palveluissakin. Eli me lastentarhan opettajat itse käytettiin enemmän ja vähemmän kekseliästi ja onnistuneesti erilaisissa tilanteissa, vaikka loruttelua, laulua, kun pitää odotella, mitä keksitään, no lauletaan tämä tai tanssitaan tämä, joku kiukkua pukemisesta, no kiinnitetään siihen lapsen huomioon johonkin muualle jonkun kivan laulun tai leikin avulla. Eli se oli sillä lailla koko ajan läsnä. Mun mielestä sekin on jo sitä kulttuuria osana palvelua. Sitten meillä oli suunnitelmallisia kaikenlaisia, päiväkodissa sanotaan tuokioita, mentiin laulusaliin ja oli lauluhetkiä niin edelleen. Ja sen lisäksi me käytiin retkillä, käytiin Turun Filharmonian konsertissa ja meillä kävi joskus tanssijoita ja opiskelijoita niin tekemässä lasten kanssa juttuja. Ja välillä itsekin kouluttauduttiin, että kun mä aloitin päiväkodissa, niin ensimmäisenä meillä taisi olla siellä draamapedagogiikan koulutus menossa koko henkilökunnalle. Eli varmaan nämä samat asiat voi olla läsnä teidänkin työssä. No niin. Se käsite, mikä mulle tuli tutuksi, niin oli kulttuurinen vanhustyö. Ja tämä on varmaan aika uusi eikä hirveän vakiintunut termi, kuinka monelle tämä on tuttu tai kuinka moni käyttää tätä vaikka usein muutamille, mutta ei ihan kaikille. Joo. Tätä on ruvettu käyttämään ehkä Tampereen ja Helsingin alueella tätä käsitettä. Ja tässä tuo kulttuuriasia ymmärretään tosi laajasti. Se on ihan sitä arjen kulttuuria, niitä asioita, mitä tuossa tekin jo nimesitte. Eli tavallaan tuo sanapilvi voisi olla myös vastaus teidän kysymykseen, että mitä teidän mielestä on kulttuuri. Eli siellä oli niitä luontokokemuksia ja oli hengellisyyttä ja oli nimettykin jotain, niin se oli se Lenny Kravitz, joka jäi mulle mieleen, mutta musiikkia niin edelleen. Mutta se käsittää myös niin kuin ammattitaiteen ja sen niin sanotun korkeakulttuurin. Sitten jos etsitään perusteluja, että miksi tämän kulttuurin ja taiteen pitää olla osa meidän palveluja, niin sitä perustetta ja velvollisuutta voi lähteä hakemaan YK:n ihmisoikeusjulistuksessa, missä on määritelty artiklassa 27, että meillä kaikilla on oikeus nauttia taiteesta ja osallistua sivistyksen, tämmöisen tutkimuksen ja sivistyksen tuomiin etuihin. Ja sitten kun me ollaan ihan pieniä tai sitten ollaan vanhoja, niin ja jo toimintakyky heikkenee, niin sitten me tarvitaan siihenkin muiden ihmisten apua. Sen lisäksi tästä taiteen ja kulttuurin saatavuudesta ja siitä, että se kuuluu kaikille, on mainittu kuntien kulttuuritoimintalaissa ja Tampereen kaupunkistrategiassa esimerkiksi. Ja sitten on myös sellaisia asiakirjoja, jotka on opetus- ja kulttuuriministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön yhteisiä. Eli niin kuin ministeritasollakin ymmärretään, että se on yhteistyökysymys ja sitä pitää tehdä yhdessä. Taiteella ja kulttuurilla on myös todettu
olevan hyvinvointivaikutuksia terveyteen, mutta niin kuin äskeinen puhuja totesi, niin on monesti vaikeaa niin kuin sanoa, että milloin me tiedetään, että joku asia, että vaikka joku kuvataiteen tekeminen tai joku siihen liittyvä asia vaikuttaa juuri tietyllä tavalla. Mutta tutkimustuloksia on. Esimerkiksi musiikista on aika paljon tietoa, että se vaikuttaa meidän aivotoimintaan ja toipumiseen, vaikka aivoinfarktista, ja nimenomaan lempimusiikin kuuntelu on siinä tärkeää. Parkinsonin taudin oireita voi lievittää musiikista tuleva rytmi ja niin edelleen. Esimerkiksi tämmöisiä. Eli tällä perusteella, mitä mä äsken sanoin, niin voi todeta, että se osallisuus taiteeseen ja kulttuuriin on sekä meidän oikeus, eli meidän oikeus ja taiteella on itseisarvo meidän elämässä, ja meidän kuuluu saada nauttia taiteesta ilman sen suurempia niin kuin tavoitteita tai toivottuja vaikutuksia. Mutta samaan aikaan se taide voi olla myös ihan hoivan ja hoidon väline ja osa laadukasta palvelua. Tuossa kun mä sanoin, että tai kuvasin vaikka sitä lastentarhaopettajan työtä, niin siinä käy ilmi, että sitä, kiitos, että sitä voi tehdä niin kuin kaikki. Mä mainitsin jo, että me itse lastentarhaopettajat ja lastenhoitajat tehtiin, ja meillä kävi taiteilijavieraita ja niin edelleen. Ja kulttuurin määritelmä on hyvin laaja. Mutta silti mä ajattelin tässä puheenvuorossa vähän niin kuin nimetä niitä ammattiryhmiä ja vähän eri rooleja, että millä tavalla sitä kulttuurista vanhustyötä tehdään. Eli jos joku niin kuin määritelmä on hirveän laaja ja se tarkoittaa kaikkea, niin sitten on vähän vaikea tarttua siihen ja käyttää niitä asioita ja perehtyä, että mistä tässä nyt olikaan kysymys. No, kulttuurinen työote hoivan osana. Ja tuossa on kuvassa niin tuolta Amurin kotihoidosta, kotihoitajan käynniltä tämä kuva. Siinä tehdään tuommoista elämänpuulomaketta, jossa kerätään just niitä elämänhistorian tietoja, joista äskenkin oli puhetta, jotka on tärkeitä tietää, ja niitä asiakkaan ihmisen mieltymyksiä ja myös vaikka pelkoja ja mielialaan vaikuttavia asioita ja niin edelleen. Ja tuossa elämänpuuta vielä koristellaan niin, että se olisi just sen näköinen, kun se asiakas haluaa, että se on. Eli tuossa on siis hoitaja ja asiakas, jotka tätä kulttuurista vanhustyötä yhdessä tekee ja mahdollistaa. Mä olen vähän tuohon määritelty, että mitä se on hoivan osana mun mielestä. Eli tärkein lähtökohta niin on halu ja taito asettua asiakkaan asemaan. Ja se tarkoittaa sitä, että jokainen työntekijä voi niin tehdä, mutta työyhteisöt ja tiimit ja niin kuin, että se voi edetä niin kuin siihen koko ketjuun, että kaikki osaa asettua asiakkaan asemaan. Ja sitten se näkyy ihan siinä ympäristössä, minkälaisia ne hoivaympäristöt on ja miten siellä toimitaan. Ja joskus ihmiset niin tulee tavallaan, no nykyään esimerkiksi tuossa mun museolehtorin työssä, niin siellä on monia ihmisiä, jotka tekee yhtä aikaa niin kuin omaa työtään niin sanotusti. Siellä voi olla niin kuin opettaja, joka on tuonut luokkansa sinne museoon, ja hän tekee sitä omaa opettajatyötä. Sitten siellä voi olla museo-opas, joka kohtaa sen ryhmän ja tekee omaa työtään. Siellä on museovalvojia, voi olla, joiden tehtävä on niin kuin huolehtia, että siellä näyttelyssä kaikki sujuu hyvin ja teokset ja ihmiset on turvassa esimerkiksi. Ja sitten siellä on se lapsiryhmä. Niin sitten voi käydä niin, että siinä hässäkässä ja tilanteissa ei muisteta arvostaa niin kuin kaikkia ihmisiä, jotka siellä on. Eli voi käydä esimerkiksi niin, että opettaja ei ole oikein keskittynyt siihen tilanteeseen ja ajatella, että hänkin on osa sitä ryhmää, niin sitten hän saattaa niin kuin vaikka kovalla äänellä vastata johonkin hänen kannaltaan tärkeäseen puheluun ja puhua sen niin, että se häiritsee koko sitä tilannetta. Ja hänhän ei tee sitä niin kuin millään mitenkään pahalla eikä tahallaan, mutta siinä niin kuin tavallaan ei olla huomattu, että nyt me ollaan yhdessä voidaan tehdä tämä juttu, että ne lapset pystyy keskittymään mahdollisimman hyvin. Se opettaja saattaa huomata siellä uudessa tilanteesta lapsista jotain, mitä se ei ole luokassa huomannut. Ja sitten kun hän on keskittynyt ja kuullut niiden lasten kysymyksiä ja ajatuksia siellä museossa, niin sitten koulussahan on paljon helpompi jatkaa ja palata siihen asiaan, ja se tulee osaksi paljon paremmin sitä koulutyötä. Niin tämän tapaisia asioita varmaan tapahtuu niin kuin muissakin työyhteisöissä ja muissakin paikoissa.
Sitten se on toi työote on niin kuin kaikkein sitä omaa yksilöllistä ammattitaitoa ja se voi olla niin kuin ilmetä hyvin monilla eri tavoin. Mutta kuitenkin se on tavoitteellista ja suunnitelmallista ja yhdessä sovittua parhaimmillaan. Ja se ei voi olla niin kuin kenenkään ihmisen niin kuin omalla vastuulla pelkästään, vaan se koko tiimi tai työyhteisö kannattelee, että näin meidän porukas tehdään. Ja mun mielestä tästä oli aika hyvä esimerkki. Hesarissa oli 7.5. semmoista espoolaisesta saattohoitoyksiköstä juttu. Satuitteko lukemaan sen? Niin, Espoon sairaalassa, joo. Niin siinä niin kuvattiin vaan sitä, että missä kaikessa se näkyy, että siellä esimerkiksi oltiin niin kuin ne kertoi, että heillä on niin kuin paljon keskusteltu, että työntekijät jakaa yhteiset arvot. He työskentelee tiiminä, eli kaikki ne eri ammattiryhmät, jotka sen ihmisen hoitoa suunnittelee ja toteuttaa, niin he kokee olevansa tiimi. Sitten semmoisia tavallaan pienempiä, mutta tärkeitä asioita, tai missä ne vaikka ne arvojen jakamiset näkyy, että siellä puhutaan rauhallisella äänellä käytävillä ja huoneissa. Mitkään laitteet tai hälytykset tai mitkään ei piippaa siellä. Eli äänimaisemasta on huolehduttu. Ja kaikki tämmöiset asiat niin kun rakentaa sitä kulttuurista työotetta. Sitten tämä on myös yksi keino tai vastata erilaisiin palvelulupauksiin, joita on, voi olla esimerkiksi kodinomaisuus, yhteisöllisyys, asukkailla on vaikuttamismahdollisuuksia, voidaan osallistua, kohdataan tasa-arvoisesti, niin tämä kulttuurinen työote on aika usein vastaus näihin kysymyksiin. Jutelkaa hetkisen siinä vieruskaverin kanssa tai pienessä ryhmässä, mitä konkreettisia tapoja te olette itse käyttänyt, miten te vastaatte noihin lupauksiin mitä, tai muihin, mitä teidän yksiköissä on. Niin. Eli miten te itse olette toteuttanut kulttuurista työotetta? Hyvä, kiitos. Ehditte varmaan jakaa muutaman ajatuksen. Haluaisiko joku sanoa meille yhteisesti jonkun esimerkin? Minkä kuuli tai minkä itse kerto? Millaisia esimerkkejä tuli, haluatteko jakaa? Täällä edessä. Tarviiko sitä striimausta varten mikrofoni? Ne tuolta tulee. Joo. No niin. Kiitos. Joo, me ollaan Kissanmaan kotihoidossa niin musiikin kautta lähestytty tosi paljon asiakkaita. Ja meillä on tämmöinen, kun jossain tulikin esiin jo, että kaikkien asiakkaiden kanssa ei vaan pysty toimimaan. Niin tämä musiikki on yksi elementti, millä pystytään rauhoittamaan vaikeita asiakkaita. Ja nyt kun on pienet älykännykät mukana, niin musiikkia löytyy joka maku. Että se on ollut tosi hieno ja rauhoittava keino. Ja asiakkaat laulaa mukana ja kysyy monta kertaa, että nytkö taas soitetaan ja kuunnellaan. Että se on erittäin hyvä. Kiitos. Toi olikin hirveän kiva esimerkki siitä, että siinä tuli monta asiaa. Tuntuu, että teette sitä yhdessä ja suunnittelette vähän yhdessä ja jaatte niitä kokemuksia, että mikä oli toiminut ja mikä ei. Ja myös se, että jos puhutaan vaikka joku sanoo, että tykkää musiikista, niin sehän ei vielä paljon kerro, vaan sitten se vasta niin kuin on sellainen polku, että ruvetaan miettimään ja pohtimaan, että millaisesta musiikista ja millä tavalla, että haluaako hän itse laulaa vai kuunnella jotain tiettyä juttua. Niin, joo, ja kännykässä tämä hieno etu, että kun asiakas sanoo vai ei hän muista sen laulun nimeen, niin se antaa sen muutaman sanan ja me voidaan hakea se sieltä. Siis se on aivan mykistynyt, että miten me se sieltä löydettiin. Joo, ja se on hyvä. Ja sitten itsekin niin kuin aika harvoin muistaa lauluja, vaikka itsehän voisi myös laulaa, mutta sitten mulla ainakin käy niin, että harvoin niitä kokonaan muistaa niitä laulun sanoja ja muuta, että nekinhän löytyy kaikki sit sieltä kännykästä, niin voi yhdessä laulella. Hyvä. Kiitos. Ah, Antti, niin mä unohdin tänne, täällä oli tämä digitaalinen mahdollisuus. Joo, totta, musiikin kuunteluun, että jos on kuulon kanssa haasteita, niin pitää huolehtia ja varmistaa, että ihminen kuulee sen, ja jos ei, niin onko siihen jotain tukimahdollisuuksia, tai sitten pitääkö etsiä jotain muita tapoja. Suomi-leffat on kanssa mulle tuttuja, ja karaoke on varmaan hauskaa ja yhdessä tekemistä.
Joo. Hyvä. Joo, ja noi juhlapäivät on myös semmoinen hyvä tapa, jossa voi sit yhdistää monenlaista tekemistä ja yhteistä puuhaa. Hyvä. Selvä. Jatketaanko siihen seuraavaan? Kiitos. Tuossa oli tuosta riksapyöräilystä, eikös mulla ollut siitä? Joo, tuossahan oli kuvakin siitä pyöräilystä. Ja tässäkin on oikeastaan monia erilaisia elementtejä. Siinä näkyy hyvää mieltä. Sitten siinä on paikallista kaupunkikulttuuria, kun näkyy tuo meidän näsinneula, on päästy ulos liikkeelle. Ja sitten esimerkiksi pukeutumiseenkin voi kiinnittää huomiota, että sekin on tärkeää, että voi pukeutua niin kuin itse haluaa. Että herralla on aika tyylikäs puku siellä ja sitten on tuommoiset hauskat ainotossut yhdellä rouvalla jalassa. Eli monin eri tavoin niin kuin voi tukea sitä asiakkaan hyvää mieltä ja oman näköistä elämää. Sitten tässä oli tämmöinen lukuvinkki. Mä itse tykkäsin tästä väitöskirjasta, mä jonkun verran tätä selailin. Sointu Riekkinen Tuovinen on väitellyt Itä-Suomen yliopistossa sosiokulttuurista vanhustyötä paikantamassa on tämän otsikko. Ja hän teki sitä tutkimusta niin, että hän on haastatellut hoitajia ja sitten seurannut paljon niin kuin, ihan sitä päivittäistä hoitoa siellä pitkäaikaisen hoivan yksiköissä. Ja hän on niin kuin huomannut sen, että hän puhuu sosiokulttuurisesta hoito-otteesta, mutta mä tulkitsen, että se tarkoittaa aika lailla samaa. Että rutiinit ehkäisee sitä ja estää sitä hoitoa ja myös semmoinen, että ei ole niin kuin yhteisiä ehkä pelisääntöjä, että mitä tehdään. Mutta hän näkee just, että sen perushoidon voisi saada niin kuin toimimaan yhteen tämän kulttuurisen työotteen kanssa. Mutta tämä oli tässä nyt vain tämmöisenä vinkkinä, että jos ette ole hoksannut tällaista, niin kannattaa tutustua. Mulla on tuolla esityksen lopussa taitaa olla näihin linkit ja osoitteet sitten. No sitten ikäihmisten palveluissa on töissä kulttuurin ammattilaisia monin eri nimikkein. Siellä voi olla askarteluohjaajia, virikeohjaajia, jotkut on elämysohjaajia ja niin edelleen, kulttuuriohjaajia. Ja näiden henkilöiden työstä mulla on tässä yksi kuvaesimerkki, saattaa olla Pispan palvelukeskuksesta. Ja tässä on myös mun mielestä yksi, mikä liittyy tähän kulttuuriammattilaisen työhön, niin kuin varmasti kaikkien meidän töihin, jotka tehdään ihmisten kanssa, niin tämmöinen heittäytyminen ja itsensä likoon laittaminen. Näillä kulttuurin ammattilaisilla on monenlaisia eri koulutustaustoja. Siellä on ohjaustoiminnan artenomia ja sosionomia ja lähihoitajia ja niin edelleen. Ja he itse kuvaa, että heidän ammattitaidon tärkeimpiä osa-alueita on pedagoginen osaaminen, ryhmien ohjaaminen ja sitten erilaisten menetelmien osaaminen, esimerkiksi kuvataiteen tai musiikin menetelmien osaaminen. Ja tässä niin ohjaajien työssä he itse kuvaavat, että he eivät ikinä niin kuin keskity siihen, että mitä joku ei osaa tai mikä on niin kuin vaikeaa tai mitä pitäisi niin kuin oikein treenata tai harjoitella, vaan keskitytään siihen, että mitä osataan, mitä voidaan tehdä yhdessä, jokaisen tapa tehdä musiikkia, kuvataidetta tai mitä vaan on juuri se oikea tapa. Eli tässä tämä voi olla niin kuin sellainen sillä lailla niin kuin helppo ja kiva tapa osallistua ja samalla myös huomaamatta treenata jotain, vaikka liikkuvuutta tai muuta, koska se ei ole se ydin, mihin keskitytään, vaan se itsensä ilmaisu esimerkiksi tai mukava yhdessäolo on se minkä parissa ollaan. Sitten on taas pieni jutteluhetki. Oletteko tehnyt yhteistyötä kulttuuriohjaajien kanssa ja millaista se yhteistyö on? Ja jos itse olette näitä kulttuuriohjaajia, niin voitte kuvata, että miltä teistä tuntuu toimia siellä hoitoalan tiimeissä ja työporukoissa. Joo. Ja voitte tosiaan kirjoittaa niitä kommentteja myös tuolla verkossa. Hyvä, kiitos. Mä keskeytän taas, vaikka kiva puheensorina on siellä menossa. Eli millaisia ajatuksia teissä herätti tämä kysymys tietynlaisesta moniammatillisesta yhteistyöstä? Haluaisiko joku nyt käyttää tästä puheenvuoron tai kertoa, mistä juttelitte?
Siellä on jo mikrofoni siirretty jollekin, mutta... No joo, meillä itse asiassa me ollaan Foibe-kartanosta Vantaalta, tämä meidän porukka tässä näin. Ja meidän se kulttuuri, meillä käytetään sitä sosiokulttuurinen termiä. Ja se on oikeastaan meidän se ajatus on sitä, että me ollaan yhteisöjä yhdessä. Ja meillä asuu siellä kartanolla 270 asukasta, jotka on osa on tehostetussa palveluasumisessa noin 100 ja sitten loput asuu itsenäisesti vuokra- ja omissa asunnoissa. Ja se idea on se, että me tehtäisiin yhdessä ja se tapahtuminen keskittyisi aika paljon sinne pääkartanolle, jos on ravintolakampaajat, uimatila ja jalkahoitaja. Ja siellä ihmiset yhdessä tapaisi, olisivat yhdessä. Kaikki, ketkä vaan kynnelle kykenee, viedään sinne ja se ajatus olisi, että mennään pois kotoota, niin kuin mekin lähdetään pois kotoota, ettei kaikkea roudata sinne tehostettuun palveluun. Ja kaiken näköisiä tyyppejä siellä tekee. Me just puhuttiin, meillä on projektipäällikkö, joka järjestää, joka voisi olla toiselta nimeltään tapahtumajärjestäjä, järjestää siellä erilaisia tapahtumia. Sitten meillä on toimintaterapeutti ja kuntohoitaja tekee tätä sosiokulttuurista työtä sitten aika paljon kuunnellen näitä ihmisiä, että mitä he toivoo ja haluaisi tehdä. Että tässä nyt lyhyt tämmöinen. Joo, eli musta kuulostaa siltä, kiitos, että niin teillä on vahvasti siellä teidän yhteisissä strategiassa ja toimintakulttuurissa, että tehdään monenlaisia asioita, mutta sitten sä mainitsit joitain henkilöitä, joiden vastuulla se vähän enemmän on, mutta että kaikki niin kuin osallistuu ja tukee sitä samaa työtä asiakkaiden parhaaksi. Ja konkreettisena työtehtävänä sä mainitsit sen viemisen, mikä voi olla monesti se, että ihmiset tarvii ensinnäkin sen lähtemiseen ja liikkumiseen apua, ja sitten sen jälkeen voi tapahtua sitä yhdessä tekemistä, mihin toivottavasti mahdollisimman moni pystyy osallistumaan, koska se osallistuminenkin monesti tarvii tukea. Hyvä. Onko nämä sitten semmoisia, mitkä jää teille nämä kommentit, jaatteko te näitä? Joo. Eli jos menen taas eteenpäin, näytetään jo kelloa. No sitten meillä on tällainen ammattiryhmä, jotka on usein niitä vierailijoita, ei välttämättä aina. Eli taiteilijahan voi ihan hyvin palkata niin kuin mihin tahansa yhteisöön työskentelemään siitä omasta ammattitaidostaan käsin. Ja tämmöisiä taiteilijoita onkin palkattu, esimerkiksi Pirkanmaan senioriyhdistys. Täällä Tampereella on yksi sellainen. Anteeksi, senioripalvelut, joo, ja siellä onkin tämä puhuttu taiteilija, joka on ihan työsuhteessa ja suunnittelee sitä kulttuurisisältöä ja miten se siellä kolmessa eri yksikössä toteutuu. Voitte hänen kanssaan jutella sit lisää tässä, kun on noita taukoja ja kahvijuttuja varmaan. Hyvä. Mutta siis aika usein taiteilija voi olla se vierailija tai joku, jonka luokse mennään. Tämä kuva on, ja tässä tämmöisessä toiminnassa kanssa niin kuin se yhteistyö on aivan äärettömän tärkeää. Tämä kuva on Tampereelta Sara Hildenin taidemuseosta. Ja tässä on palvelukeskuksesta varmaan on tehty retki sinne museoon. Ja siellä on siis taidenäyttely, museoympäristö ja sitten siellä on myös tanssitaiteilija Marjo Hämäläinen, joka johdattelee näiden teosten pariin tanssin avulla. Ja mä tykkään tästä kuvasta, mä oon käyttänyt tätä aika paljon, koska mun mielestä tässä kuvassa niin kun näkee hirveän hienosti se kohtaaminen, mutta sitten musta myös näyttää, että nämä molemmat henkilöt tanssii tässä kuvassa. Ja Marjo on koko kehollaan siinä mukana, mutta mun mielestä tämä miehen ryhti ja sitten tämä käden aika hienostunut ele on niin kun jotain, mikä ei ole ihan arkista. Et mun mielestä he tanssii yhdessä tässä kuvassa. Ja se, että tämmöiseen tilanteeseen päästään, niin se tarvii monen ihmisten niin kuin osaamista, hoksaamista, työaikaa ja niin edelleen. Tämän retken on järjestänyt kaupungin museopalvelut. Ja meillä on osaamista, me ollaan tiedetty, että on tämmöinen Marjo Hämäläinen, me tunnetaan hyvin näyttelyt, me ollaan pystytty järjestämään tämä retki. Sitten palvelukeskuksessa on tunnettu asiakkaat, eli me ollaan toivottu, että sieltä tulee juuri sellaisia asiakkaita, jotka ei välttämättä muuten pääsisi tänne, tai jotka erityisesti hyötyy siitä, että lähdetään yhdessä, jutellaan ja tehdään jotain muuta. Ja sitten
asiakkailtahan tämä on vaatinut rohkeutta ja heittäytymistä, koska en mä tiedä kuinka moni meistä olisi ihan valmis, niin kuin, että kyllä ryhdyn tässä tämmöiseen nykytanssi-improvisaatioon täällä keskellä taidemuseota kaikkien muiden museovieraiden nähtävissä. Eli se asiakkaiden rohkeus ja osallistuminen on tärkeää. Eli mä nyt en käy hirveän tarkkaan näitä läpi, mutta taiteilija voi siis työskennellä monella tavalla. Ja aika useat taiteilijat nykyään esimerkiksi tanssin, sirkuksen, kuvataiteen alalla, niin ei enää välttämättä erota hirveästi, että nyt teen omaa taiteellista työtäni ja nyt teen jotain hoivataidetta, vaan ne tavallaan voi sekoittua sen taiteilijan siinä ammatti-identiteetissä. Ja se, miksi mä mielelläni teen taiteilijoiden kanssa töitä, esimerkiksi museopedagogiikassa, että jos mä haluan tehdä asiakkaille ja yleisölle jonkun jutun, niin jos mä suunnittelen ja teen sen, niin se on ehkä hieman opettajamainen, ehkä vähän tylsä, köhkin saattaa olla, mutta sitten taiteilija, kun se tulee sen oman ammattitaitonsa ja näkökulmansa kanssa, niin hän yleensä keksii jotain, mitä mä en olisi keksinyt. Ja se ei ole pelkästään niin kuin se menetelmä, että mä voin keksiä tavallaan vähän jonkun samantapaisen tekemisen tavan, mutta hän keksii sen kysymyksen asettelun ja sen, ehkä just sen kysymyksen paremmin kuin minä. Eli me eri ammattilaiset osataan kysellä eri asioita ja lähestytään asioita eri näkökulmasta. Ja mun mielestä se on tosi tärkeä asia, kun tehdään yhdessä niin kuin työtä ihmisten kanssa. Näistä vaikeista puhuinkin, mihin taiteilijoita tarvitaan. He voi tukea tasa-arvoista kohtaamista, rohkeutta. Heidän kanssaan voi oppia aina uutta. Pystytään puhumaan joistain muista asioista kuin niistä arkisista asioista ja liikutaan vähän arjen yläpuolella ja niin edelleen. Tämän voitte kohta puhua tuossa tauolla. Eli jos teillä on kokemuksia ammattitaiteilijoiden kanssa, niin voitte jakaa niitä mielellään. Ja sitten mä vinkkaan vielä tämmöisestä 100 minuuttia taidetta-kampanjasta. Kuinka moni on kuullut tästä? Kuinka moni on mukana tässä? Eli tähänhän ehtii vielä osallistumaan hyvin. Löydätte, kun googlaatte, niin nämä nettisivut. Tämä on vielä ensi syksyyn asti käynnissä tämä kampanja. Näille sivuille on ihan kohta tulos sellainen teitäkin hyödyttävä osio, missä voi jakaa niin kuin omia ideoita ja kokeiluja, eli sieltä saa niin kuin ihan konkreettisia vinkkejä, mitä voi itse tehdä. Ja tällä kampanjalla on suosittelijoita, ja olen valinnut tähän nuorten Lauri ja Ilmari Taipaleen oman ajatuksensa, että miksi haluaa olla tässä kampanjassa mukana. Ja mun mielestä tämä sopii kaiken ikäisille, että he hienosti osaa ajatella, niin kuin, että mikä ihmiselle on tärkeää. Ja sitten menen tänne vinkkaan näitä tekstejä. Eli AILI, kulttuurisen seniori- ja vanhustyön verkosto, on tehnyt pari julkaisua, joissa se puhutaan just tästä kulttuuriohjaajien ammatista ja asemasta, ja sitten myös, että miten sitä RAI-järjestelmästä tulevaa tietoa voi käyttää suunnitteluun. Sitten tuossa on tuo väitöskirja, ja sitten on tämmöinen taiteen hyvinvointivaikutusten tarkastelua, jossa on niitä esimerkkejä, että miten mikäkin taiteenlaji on tutkitusti voinut vaikuttaa terveyteen ja hyvinvointiin. Eli anteeksi, tähän loppuun tuli tämmöinen pieni pikakelaus, mutta kiitos kun sain tulla ja mukavaa päivän jatkoa. Ja mä oon tuohon lounaaseen asti itse täällä, jos joku haluaa rupatella mun kanssa jostain. Kiitos. Kiitoksia Mari. Ja tämähän on sellainen asia, että tämä kulttuurinen vanhustyö, niin ihan niin kuin kenen tahansa työssä. Mutta mä mietin vielä sitä, että meillä vielä saattaa jossain paikoissa olla sellaista, että niin kuin kaupunginkin sisällä tietynlaisia siiloja, että mennä yli, tehdä niin kuin asiakkaiden parhaaksi sitä yhteistyötä eri palvelualueiden
ja tulosyksiköiden välillä. Että tämä on tärkeää, että mietitään sitä niin kuin asiakkaan näkökulmaa. Okei, oliko Satu siellä jotain seinällä vielä ja päästetään sitten porukat vähän jalottelemaan sen jälkeen? Niin. Oikeastaan muuta, mutta ihania kommentteja ja ihania asioita siellä tehdään. Musta oli niin kuin todella kiva, että laitoitte näitä. Ja siellä oli tietysti kommentti siitä, että olisikin sitä aikaa. Se on tietysti aina kortilla, mutta toisaalta siellä oli kiva kommentti myöskin tästä, että asiakaskäynnillä voi vaikka lauleskella ja jutella päivän asioista. Että aika pieniäkin juttuja, niin niillä saadaan kuitenkin sitä hyvää mieltä ja aikaan ja monin tavoin. Niin tosiaan kiitos kaikista näistä. Nämä oli varmaan virikkeitä kaikille muillekin. Mutta eiköhän me lähdetä pienelle paussille. Hyvä, tullaan 20 yli takaisin. Kiitos.